tänään meillä on erinomainen mahdollisuus harjoitella hätärakettien, käsisoihtujen ja savujen ampumista ja laukaisemista. Tästä mahdollisuudesta me saamme kiittää Helsingin ja Espoon meripelastusseuroja. Kiitos heille. Tänään me tulemme näyttämään, kuinka käytetään isoa Ikaroksen rakettia. Meillä on hiukan pienempi Pains Wessexin käsiraketti. Sitten on käsisoihtuja Pains Wessexin. Samalla periaatteella toimiva käsisoihtu Cometin, Ikaroksen käsisoihtu. Sitten löytyy vielä Pyropollin käsisoihtu. Yksi erikoinen käsisoihdun ja savun yhdistelmä. Toisessa päässä on savu ja toisessa on soihtu. Tääkin oli Pains Wessexin. Ja sitten lopuksi vielä meillä on Ikaroksen savu. Näytetään sen käyttäminen. Ja sitten nykyaikaa on sitten kehitetty tämmöisiä niin elektronisia käsisoihtuja, jotka toimii paristolla. Näitä raketteja ja käsisoihtuja käytetään joko merellä tai sisävesillä hätätilanteessa, niin niiden käyttö on hyvä opetella jo hyvissä ajoin, että ne on niin sanotusti selkärangassa, jos tulee se tilanne, että niitä joutuu käyttämään. Raketit ja käsisoudut, ne ei ole leluja, eikä ne ole uuden vuoden raketteja, vaan niitä tulee käyttää ainoastaan hätätilanteessa. Tämmöisessä harjoitustilanteessa ne on hyvä opetella niiden käyttöä, että ne on tuttuja sitten, kun niitä joutuu käyttämään. Raketeissa ne on selkeät ohjeet siitä, kuinka niitä käytetään. Ampumasuunta, niissä nuoli ampumasuunta, että mihin suuntaan lähtee raketti. Sitten siinä näkyy päivämäärä, että kuinka vanha, milloin se on valmistettu ja milloin on viimeinen käyttöpäivä. Tässä harjoituksessa ammutaan semmoisia raketteja ja käsisoihtuja, jotka on hiukan vanhoja, mutta turvallista vielä käyttää. Mutta kaiken varmuuden vuoksi käytetään kuitenkin suojalaseja tässä sitten. Ihan vastaavasti näissä käsisoihduissa on selkeästi kuvina esitelty, kuinka niitä käsitellään. Sitten vielä tämä savu. Selkeä kuvitus, kuinka savua käytetään. Nyt ammutaan Ikaroksen iso raketti, nousukorkeus 300 metriä, paloaika 40 sekuntia. Poistetaan suoja. Sieltä vapautuu liipasin. Otetaan tukeva ote raketista. Suunnataan aavistuksen etuviistoon. Painetaan kämmenellä liipasinta ja käännetään se raketin kylkeen vastaan. Tukeva ote. Edelleen Ikaroksen iso raketti. Jälleen poistetaan alasuojus. Liipasi vapautuu. Ja muistetaan, että raketit ammutaan ulkotiloissa, ei koskaan veneen sisällä, koska silloin on hyvä mahdollisuus polttaa veneen ja sitten ei kukaan halua merelle. Otetaan tukeva ote raketista ja painetaan liipasin raketin kylkeen vastaan. No. Nyt
Tuommoinen pienempi raketti, Pinespexin raketti, toimintaperiaate on hiukan erilainen. Ruuvataan pohjakotti auki. Sieltä vapautuu laukaisunaru. Otetaan pienempi raketti, niin nousukorkeus edelleen 300 metriä, paloaika 40 sekuntia. Tukeva ote raketista ja laukaisunarusta vedettämään. Pinespexin soittu. Se toimintaperiaate. Vedetään se auki. Varmistetaan, että se on täysin auki. Soittuja käytetään siinä vaiheessa, kun raketeilla on kauimpana olevia kohteita hälytetty. Ja nähdään, että mahdollinen kohde on suhteellisen lähellä, niin soihdulla sitten kerrotaan tarkempi paikka, että missä ollaan. Soihdu palaa erittäin kirkkaasti, erittäin kuumana. Näitäkään ei pidä missään nimessä käyttää aluksen sisällä, vaan aina ulkotiloissa, koska on riski sitten sisätiloissa käytettäessä, että alukseen tulee tulipalo. Sitä me ei haluta merellä missään nimessä. Korkki auki. Naru. Soihdussa on yleensä periaatteena, että naru on just siellä päässä, mistä se soihtukin. Vedetään narusta. Paloa. Ja soihdus tosiaan palaa joko vedessä. Vesi ei sammuta soihtua, sen takia on oltava varovainen soihtujen kanssa. Käsisoihtu Comet. Toimintaperiaate on samanlainen kuin edellisellä. Yritetään soihtu auki, se naksahtaa, ottaa korkki. Ja tosiaan käsisoihdulla on se, että se laukaistaan sieltä kuumasta päästä. Rakenteella laukaisu tapahtuu yleensä toisesta päästä. Kuten huomataan, se on erittäin kuuma palamisen jälkeen. On parempi aina heittää mereen, jotta ei aiheuta tulipaloa. Käsisoihtu Icaros. Otetaan suojakorkki. Vapautuu laukaisunaru. Tosiaan laukaisu kuumasta päästä ja raketeella kylmästä päästä. Tää on narusta ja saadaan soihtu. Käsisoihtu Pyropol poikkeaa edellisestä siinä, että laukaisunaru on niin sanotusti kylmässä päässä eikä kuumassa päässä, mistä se soihtu palaa. Poistetaan suojakorkki, vapautuu tämmönen lirpuke, josta vetämällä saadaan soihtu palaa. Tää on mielenkiintoinen Pinespexin soihtu toisessa päässä ja savu toisessa päässä. Savua on hyvä käyttää, tai pitäisi käyttää päivällä ainoastaan, yöllä se ei näy.
Soihtua voi käyttää sekä päivällä että yöllä. Käytetään savua. Poistetaan suojakorkki. Se on laukasunaru. Laukasunarusta vetämällä. Tässä savu lähtee kuulumaan. Valjalle kädelle tuntuu kuumalta. Haasikas kädessä pystyy aavistuksen pitämään. Kokeillaan saadaanko samasta käytettyä myös tämä soihtuosuus. Katsotaan kuumeneeko niin paljon, että pystyykö pitää kädessä. Soihtu paloi aika lyhyen aikaa. Sitten meillä on Ikaroksen savu. Ja savuja käytetään ainoastaan päivässä aikaan. Selkeät käyttöohjeet. Paloaika 3 minuuttia. Poistetaan suojakansi. Vapautuu laukasunaru. Naarusta nykäisemällä pitäisi savun lauettaa ja tämän jälkeen kun on havaittu, että savu lähtee toimimaan, niin savu voi heittää mereen, koska se jää kellumaan. Sitten siirrytään hiukan nykyaikaan, jos näin sanotaan. Käsisoihtu, leditoiminen varistoilla. Palaa erittäin kirkkaasti 8-10 tuntia. Yksinkertainen käyttää. Ruuvataan vaan varistot kiinni tai korkki kiinni, niin lähtee palamaan. Tässä samassa elektronisessa soihdussa on myös SOS-toiminto. Siinä oli SOS. Ja hyvä puoli tässä tietenkin on verrattuna käsisoihtuihin normaaleihin. Tää ei lämpene. Tätä on turvallista käyttää. Jukka-Pekka Lumilahti, Helsingin meripelastusyhdistys. Rakettien, soihtujen ja savujen käyttö on sallittu ainoastaan harjoituksissa, joihin on asianmukaiset luvat. Jokainen muulloin ammuttu raketti, soihtu tai savu käynnistää aina pelastusoperaation, jonka kustannukset kohoavat helposti 10 000 euroihin. Myös uutena vuotena rakettien ammunta on kielletty ja suurin syy tähän on se, että palavana maahan tulevat raketit sytyttävät tulipaloja ja ovat siten vaarallisia.